Jokaisella ihmisellä ja eläimellä on oikeus onneen. Eläinten suojelu ei ole ihmisiltä pois. Vastakkainasettelu on aivan jossain muualla. Tehotuotanto, pentutehtailu tai kiduttaminen häkissä ei kuulu yhdellekään eläimelle. Tehokkuusajattelu vie ihmisiltä ilon tehdä työtä. Hoitolaitoksissa hoitajilta mahdollisuuden antaa aikaa hoivaamiseen. Siivoojan on jätettävä jälkeensä likaa. Asiakaspalvelija ei ehdi hymyillä. Kun työ tehdään aina vain suurempi ja suurempi tulos mielessä, kaikesta katoaa mielenkiinto. Halvalla kaikkea soopaa ja paljon, ei hyvä. Massa- ja tehotuotanto kuluttaa luontoa, ihmistä ja kaikki elävä kärsii. Haluaisin, että ihmisillä olisi aikaa ja mahdollisuuksia päivän työn tai pitkän työelämän jälkeen nauttia elämästään tietäen, ettei kukaan elävä olento ole joutunut sinun itsesi tekemien valintojen vuoksi kärsimään. Ainainen kiire poistaa luovuuden ja nauttimisen taidon. Haaveeni olisi tehdä sellaisia päätöksiä, ettei niistä kärsi luonto, eläimet eikä työstä katoa riemu, ilo ja tekemisen meininki. Kun työnsä saa tehdä kunnolla loppuun, jaksaa harrastaakin, vaikka eläinten kanssa, ja siitä saa energiaa. Eläintä ei voi kusettaa, koska eläin vaistoaa sen toisin kuin ihminen.